Hyvää iltaa ja tervetuloa tänne Levyraadin parissa. Ja seuraava kappaletta. Lasu antaa sieltä pisteen, kun sulla siellä paperit ylhäällä. Paljonko sä antaisit pisteitä tänne Levyraadin parissa? Onko siellä kellekään siellä paperia ylhäällä ja että Lasu antaa 10 pistettä? Eikö sä hyväksy tätä Levyraadin parissa? Seuraava kappale. No, paljonko sinä anna pistettä? Pidikö sä tästä kappaleesta hyvä? Pidin. Jaa, pidetäänpä pieni tauko. Ja seuraava laulaja on, kuka se mahtaa siellä olla? Ja paljonko Lasu antaa pistettä? Kyllä mä siitä pidin, mutta niin, kyllä mä 10 annan. Ja siellä Lasu antoi aina ainakin 10 pistettä. Hyvä, tämä Levyraadio on hyvä. Suomen Yleisradio, täällä Salpaus Selkä. Suomalaisen on kovia hiihtäjiä. Juha Mieto äsken lähti hiihtäjiin sauvoihin. Ja siellä tulee aivan jännittävä kisa, tästä tulee. Yleisö kohahtaa, suomalaiset on kovia hiihtäjiä. Juha Mieto äsken lähti. Joo, sillä lailla, joo, kyllä tämä lähetyksiä tämä on sua, joo. Joo, kyllä tämä on sillä lailla, kyllä, joo, siellä olos ja lenkille, sillä lailla, kyllä, tämä tälläkin taas, joo, kyllä. Iloisiin kuulemiin, näkemiin, joo. Mä sanoin yhden asian. Mä en voisi näistä kommentoista, näistä asioista. Niin kuin sanotaan, monenlaisia tapahtumia on ollut. Ja silloin, kun mä olin ehdokkaana monta vuotta, ja mä olin siellä juhlissakin, mä sanon. Mä sillä tavalla, kun mä silloin, kun mä niitä rauhanneltu asioista pitää puhua, kun mä silloin, kun alkaa, niin kun mä silloin tapahtumia, minun asioista pitää asioista puhua. Ja paha paikka mylläkäs, ja tulee jääkiekoottelu, Suomi pelaa paha, ja nyt tulee ensimmäinen maali, on paha mylläkö, ja suomalaiset pelaa kiekkoa, voi siellä tapahtuu jotakin siellä kiekoottelussa, ja suomalaiset pelaa ottelusta kiekkoa, ja sinne menee maali, on paha mylläkäs, voi ai, mikä se menee maali, tulee se tulee maali, oi kauheet. Se takaa se okea iso kerrota. Aika kun mä siellä kotiin sitä. Mä muistan. Mä oon Ronnari. Hyvää iltaa täällä tuolla. Mä tässä asioita monenlaisia kova kokseita. Iso kerrota kun mä oon sitä tehnyt monta sitä. Ronnari täällä siirtää kanssa sitä etävä saavisin poltella. Mä en mä viitsi polttaa, kun mä viitsin se alkaa sitä aikaa. Aika on monenlaisia tapahtumat sitten. Aika sitten, kun silloin, kun mä olin siellä eruskunnassa, niin siellä tapahtui mitään vai sitten, kun se oikein miten. Hei pojat, mä oon Jousiammunnassa. Jousiammas tuli mestaruus, niinhän soi, ja keihää heitossa. Näin on asia. Pidetäänkö tauko?